Vihta tehdään yleensä rauduskoivusta, joka on jämäkämpi ja karheampi ja kestää paremmin sillä vihdottaessa. Ja ensinnä tehdään side. Sidevärkki ei ole suinkaan oksa, vaan tämmöinen pieni tiheässä koivupuskassa kasvanut noin metrin mittainen varpu. Ja sitten kun lähdetään tekemään tätä sidettä, niin se katkaistaan nuo oksat puukolla. Ei missään tapauksessa revitä käsin, koska muuten se viottaa tätä varpua ja se saattaa katketa sitten, kun se ruvetaan pehmittämään. Sitten vedetään tuossa polvien päällä vikaus tähän molempille puolelle tätä varpua ja sitten laitetaan jalan alle tuo tyvipää ja laitetaan alkukierre tosta ja sitten ruvetaan pehmittämään. Mutta täytyy muistaa sitten, että tämä kierre lähtee tästä pois heti kun tämän laskee kädestänsä pois. Että sidontavaiheessa, silloin kun sidotaan tuota vihtaa, niin täytyy muistaa laittaa se kierre siihen takaisin ennen kuin sitä rupeaa sitoa ja kiristää. Niin näin se sitten säilyy ehjänä toi side. Ja tuosta loppupäästä otetaan toi kuori pois, se on nätimän näköinen ja terotetaan toi pää sitä pujottamista varten, että se on terävä. Sitten kun on side valmiina, niin sitten ruvetaan latoon. Ja tässä voi käyttää sitä hieskoivua tänne sisälle, vihreän sisälle, koska se on tuoksuvampi toi hieskoivu kuin rauduskoivu, niin voi käyttää siinä. Samaten voi laittaa tänne sisälle yhden mustaherukan oksan taikka sitten suopursun, mutta vain yhden. Ladotaan nämä lehden harmaat puolet ulospäin. Sen takia, että on karhempi puoli tämä lehden nurjapuoli, niin se ei tartu sinne kosteeseen ihoon kiinni siellä saunassa. Ja ladotaan vain yhdeltä puolelta ja sitten kun on noin puolet ladottuna, niin käännetään se kokonaan toisinpäin. Siihen menee yhteen vihtaan noin 35-40 oksaa. Sitten otetaan sinne isoon astiaan kylmää vettä sen lauteelle mukaan ja upotetaan sen näiden lehväksien osuudelta se vihta sinne veteen ja silloin se on aina sillä vetessä silloin kun sillä ei vihdota. Sitten kun aletaan vihtoon, niin ravistellaan se kevyesti ja ei muuta kuin ropsottelemaan.